Hei sinä ihana ja tervetuloa mun kanavalle Kosmisia koodeja. Mun nimi on Ellu. Tänään tehdään tarot-tulkintavideota siitä, että mistä sä oot suoriutunut hienosti, mistä sun henkioppaat haluais onnitella sua. Pyydetään vähän meidän henkioppaita kehumaan meitä. Se on mun intentio tälle tarot-tulkinnalle tänään. Muistuttaisin, että jos haluat tilata henkilökohtaisen tarot-tulkintavideon, voit laittaa viestiä kosmisiakoodeat@hotmail.com, niin mä lähetän tulkinnan tilausohjeet. Ja kiitos kaikille, ketkä olette tilannut multa tulkintoja ja kiitos myös noista kaikista superkiitoksista täällä YouTubessa. Ja kiitos tykkäyksistä ja kommenteista, ne auttaa mun kanavaa aina kasvamaan. Joten kiitos tästä energianvaihdoksesta. Jees, mutta meidän tämän päivän tulkinta. Tässä olisi 3 eri vaihtoehtoa, joista sun olisi tarkoitus valita semmonen, mikä sua eniten kutsuu ja puhuttelee. Mä vielä näytän näitä vähän lähempää, näitä kristallikivivaihtoehtoja, niin voi olla sitten helpompi tehdä valinta. Ykkösessä on tänään pyriitti. Kakkosessa on selestiitti. Ja kolmosessa on obsidiaani. Valitse sinua kutsuvin, puhuttelevin kristallikivi, numero tai kortti ja kato sitten tuosta alhaalta tekstiboksista sun tarot-tulkinnan aika tällä videolla. Yes. Hei te kaikki ihanat, ketkä valitsitte tämän pyriitin. Tän sanotaan kutsuvan runsautta ja yltäkylläisyyttä. Rikkautta elämään. Missä olet onnistunut mahtavasti? Kehuja sun henkioppaalta. Mä nostin tähän valmiiksi muutaman orakkelikortin ja sit mulla on tossa 3 kysymystä tarotkorteille. Eli ensimmäinen on, että mistä sua halutaan onnitella. Toinen on, että mistä jostakin semmosesta sä oot suoriutunut mahtavasti, mitä sä et niinku oo huomannut välttämättä. Ja sitten 3 on, että mitä sun kannattaisi jatkaa samalla tavalla tai samaan malliin. Niin semmoisia kysellään meidän oppaalta tänään. Mutta availlaan täältä nämä sun orakkelikortit. Täällä on Spaisa-tähden Pegasus ja tää on Neitsyen tähtiryhmässä kirkkain tähti. Ja tää sopii, meillä on tänäänkin on itse asiassa kuu Neitsyessä ja sitten meillä on auringon pimennys tulossa tuossa Neitsyt-kala-akselilla. Joten tää sopii aika mahtavasti tähän kosmiseen energiaan tällä hetkellä tämä kortti. Ja sitten täällä on ilma, todellisuuden muutos, paradigm shift. Sitten täällä on maa, numero 13 ja 14, hoivaa luontoa. Sitten täällä on kilpikonna, koti on siellä missä sydän on. Feenikslintu, uusiutuminen, alkemiset muutokset ja uudelleen ilmestyminen. Ja sitten täällä on numero 4, muutoksen syleily. Puhutaan sitten, mitä me näemme täällä. Nämä kuun pimennykset ja auringon pimennykset tässä syyskuussa on ollut ehkä tämmöistä intensiivistä muutosten aikaa sinulle. Ja tässä halutaan niin kun tuoda esiin se, että kuinka hienosti sä oot kehittänyt itseäsi ja syleillyt näitä muutoksia ja niin kun halunnut kasvaa ja harmonisoinut ja tasapainottanut just näitä tavallaan neitsyt ja kala teemoja. Eli neitsyt olisi hirveän tämmönen käytännönläheinen ja logiikkaa painottuva ja materiaalinen.
energia, kun taas kalat olisi hirveän herkkä ja hengellinen ja intuitiivinen. Niin tämmöistä niin kuin harmonisointia ja tasapainoa tällä akselilla. Logiikan ja intuition tasapainotusta. Materiaalisen maailman ja hengellisen maailman yhdistämistä. Ja auringon pimennyksen teema on vähän semmonen niin kuin uusi luku kohtalossa. Mä näkisin, että sä oot tehnyt jotain tosi intensiivisiä niin kuin muutoksia täällä. Rikkonut jonkunlaisia tämmöisiä karmallisia kaavoja, jotka periytyy sinulle sieltä sukulinjoista, sukusi historiasta. Nämä Feenikslintu energiat saa mut ajattelee esi-isiä ja sukulinjoja. Ihan kun nämä intensiiviset kosmiset energiat olisi pakottanut sut jollain lailla tämmöiseen vähän niin kuin muodonmuutokseen, missä sun vanha versio niin sanotusti palaa sinusta pois ja uusi versio syntyy täältä tilalle. Alkemisia muutoksia, niin kuin solutason muutoksia, mitä nämä kosmiset energiat on täällä aktivoinut sinussa. Ja ihan kun näissä muutosten myllerryksissä saisit löytänyt vähän niin kuin kuitenkin tämmöisen sisäisen turvallisuuden tunteen, kodin tunteen, kuulumisen tunteen. Kilpikonna kantaa aina kotia mukana ja niin mekin me voidaan aina sujahtaa sinne meidän kaikista tavallaan syvimpään, sisimpään valon energiaan, joka on täynnä sitä rauhaa ja turvaa ja rakkautta ja sitä tunnetta, että kaikki on vaan hyvin. Että ei tarvi huolehtia ja murehtia ja stressata, vaan voi vaan hengittää ja luottaa ja antautua. Ja voisi ajatella, että sä oot löytänyt tämmöistä turvallisuuden ja rauhan tunnetta ja tämmöistä niin kuin kärsivällisyyttä, tyyneyttä. Hän on hyvin mun mielestä tämmöinen kärsivällisesti odottaa jotakin tapahtuvaksi. Mulla tulisi mieleen, kun neitsyt on hyvin tämmöinen, niin kuin, se voi olla joskus semmoinen ylianalysoija ja yliajattelija ja ylihuolehtija. Vähän niin kuin semmoinen, se on hyvin tarkkanäköinen parantaja ja auttaja, mutta se voi olla vähän semmoinen hössyttävä tai semmoinen niin kuin liian murehtiva. Ja niin kuin semmoinen, että se keskittyy vähän niin kuin liikaa semmoisiin epäkohtiin ja puutteisiin. Puutteisiin takertuva häirikkö. Niin tavallaan tulisi mieleen, että tämmöisiin niin kuin neitsyjen vähän niin kuin varjoteemoihin olet löytänyt tämmöistä niin kuin maltillisuutta ja tyyneyttä ja läsnäoloa ja rauhaa. Ja semmoista niin kuin rentoutta, neitsyt voi olla hyvin semmoinen kireä vähän niin kuin energia. Itse asiassa kun mä puhuin tästä, mä en edes ajatellut, että tässä on tää ilma väärinpäin, mikä voisi tavallaan puoltaa vielä tätä ylianalysointia ja yliajattelua, että mieli käy vähän niin kuin kierroksilla, vähän semmoinen apinamieli meininki. Että ajatukset hötkyilee vähän joka suuntaan ja on vaikea niin kuin pitää niistä kiinni tai saada niistä selkoa tai että ne on vaan hyvin niin kuin semmosia hätäisiä ja niin kuin semmosia, että se vähän niin kuin semmoista hermojärjestelmää yliaktivoivaa semmoista ylianalysointia tulisi mieleen tästä. Mutta todellisuuden muutos sanoo tämä kortti, ihan kun sä olisit integroinut tällaisella vähän niin kuin jos on mieli käynyt ylikierroksilla, niin ihan kun sä olisit tavallaan ollut niin kuin tosi läsnä niiden sun pohtivien, analysoivien ajatusten kanssa ja tavallaan löytänyt semmoisen sydänyhteyden itsestäsi ja semmoisen niin kuin sydämellisen tavallaan läsnäolon ja
tämmöisiä sydänlähtöisiä ratkaisuja niihin niin kuin ongelmiin tai niihin asioihin, mitkä on murehduttanut. Niin tämmöinen hyvin parantava, hoivaava, salliva, maadottava, tasapainottava energia. Itse asiassa tässä on myös tämmöinen, niin kuin sulle halutaan myös sanoa, että sä oot tehnyt tosi tärkeää työtä täällä kollektiivisella tasolla. Auttanut äitimaan energiajärjestelmää täällä tällä omalla tavallaan. Se, miten sä oot taistellut siellä sun omassa mielessä, niin sä oot tavallaan taistellut maan puolesta tai tämmöisen niin kuin paremman, parantuneemman. Numero 14 olisi kohtuuskortin energia, hyvin parantavaa energiaa. Että sä tuot tänne tämmöisiä niin kuin, sillä kun sä parannat itseäsi, niin sä parannat samalla meidän planeettaa täällä. Ja sulle halutaan niin kuin sanoa, että tässä sä oot onnistunut mahtavasti, mainiosti. Sitten nämä vauvat saa mut ajatella, että sulle halutaan myös sanoa, että jos sä oot synnyttänyt jotakin projekteja maailmaan, että, sä oot niin kuin, että se on ollut mahtavaa ja hienoa ja niin kuin he taputtavat tälle. Ja mulla tulee myös mieleen, että näistä delfiineistä, että jotakin sun ystäviin liittyvää, että millä tavalla sä oot ehkä niin kuin ollut sun ystävien tukena tai auttanut sun ystäviä jonkunlaisissa ehkä muutoksissa tai projektien synnyttämisessä maailmaan. Niin tästä sua myös halutaan niin kuin kehua, että millainen ystävä sä oot ollut. Otetaan sitten tarotkortteja niille mun kysymyksille, mitä mulla oli tossa. Elikkä mistä sua halutaan onnitella oli ensimmäinen. Käytetään alkuperäisiä näitä tarotkortteja. Käytän näitä tosi harvoin, mutta mä tykkään näistä itse asiassa tosi paljon. Musta ne on tosi puhuttelevat. Mistä sua halutaan onnitella? Pentaakkelien 4. Tää puhuu siitä, että päästään irti jostakin. Ja tää on niinku tämmönen väärinpäin etenkin. Tää puhuisi siitä, että just syleilee muutosta, koska oikeinpäin se on semmonen, että on liian pelokas jakamaan sitä, mitä on, tai päästämään irti siitä, mitä on. Ja on liian pelokas niin kuin kehittymään ja kasvamaan ihmisenä. Että on niin kuin hyvin tiukasti omalla mukavuusalueella, mutta sinä olet täällä päästänyt irti mukavuusalueestasi. Myös mulla tulee mieleen, että miten sä oot niinku rakentanut tämmösen niinku 4 on tämmönen struktuuri ja pohja. Ihan kun sulla olisi ollut tämmöisiä intensiivisiä muutoksia sun elämässä. Ja vähän niinku tämmönen ehkä, mulla tulee mieleen semmonen niinku, vähän niinku vaistomainen semmonen refleksi niinku tavallaan takertua ja pitää kiinni siitä vanhasta. Mutta sitten semmoinen niinku syvä tiedostaminen siitä, että millä tavalla se muutoksen vastustus vaikuttaa sun elämään ja sitä kautta niinku irti päästäminen tässä jotenkin teemana. Tää voi olla vähän semmoinen, että haluaa semmoista vakautta ja turvallisuutta, mutta ei ole semmoista vähän niin kuin saanut siellä missä on tai tehden sitä mitä tekee. Joten on joutunut tekemään intensiivisiä tämmöisiä mullistavia vähän niin kuin muutoksia, jotta voisi rakentaa semmoisen paremman ja toimivamman elämän pohjan niin kuin itsellään. Joskus Pentaakkelien 4 voi puhua vähän semmoisesta tukahduttamisesta, pidättäytymisestä. Vähän niin kuin, että sä
työnnät ehkä ihmisiä vähän pois, niin mulle ehkä tulisi mieleen, että sä oot jotenkin tehnyt semmoisia terveitä persoonallisia rajoja, niin kun jotenkin suojellut itseäsi. Ja se on tehnyt sulle tämmöisen just sisäisen tämän mukavuuden, turvallisuuden, kodin tunteen vähän niin kuin, että sun keho- ja hermojärjestelmä niin kuin tuntee olevansa turvassa siinä sun hengellisessä energiassasi. Että tässä on tämmönen niin kuin pelko uusia tilaisuuksia tarttumisesta, mutta sä oot silti niin kuin tehnyt sen siitä pelosta huolimatta ja sua halutaan niin kuin onnitella tästä, että vau. Ihan kun sä olisit jotenkin oppinut pitämään energiasi itselläsi täällä. Ja niin kuin käsittelemään myös sitä omaa energiaasi. Pentakkelissa on kaikki 4 eri elementtiä. Taas on tää 4 myös. Sä oot oppinut niin kuin käsittelee eri niin kuin osa-alueita, sun tunteita, sun mieltä, sun energiaa, sun kehoa. Vaikka se on voinut olla jotenkin tosi niin kuin vaikeeta tai että täällä on ollut tämmöisiä itsepäisiä, karmallisia vähän niin kuin energioita, kaavoja, mitkä on niin kuin vaikeuttanut tätä, mutta silti sä oot niin kuin pystynyt siihen ja tehnyt sen. Olethan ylpeä itsestäsi. Otetaan sitten kortti silleen, että mistä sä oot suoriutunut mahtavasti, mutta sä et ehkä huomannut. Millaista suoritusta sä oot niin kuin huomannut itsessäsi tai elämässäsi. Mitä sun henkioppaat haluais sanoa siitä, mitä sä et ole huomannut? Miakkojen S väärinpäin. Ja maagikko. Sama ilman elementti täällä väärinpäin. Maagikkokortissa on tää sama tämmönen 4 eri elementin teema. Ehkä teet elementtien kanssa töitä tai ehkä tää on vinkki, että tää voisi tehdä sulle hyvää. Mulla on ihan mahtava elementti meditaatio. Mä itse käytän sitä tosi paljon, monta kertaa viikossa ja mä tykkään siitä. Se on tosi niin kuin puhdistava ja mun mielestä se tuo tosi paljon niin kuin semmoista selkeyttä ja tasapainoa minuun. Mutta niin, mitä sä oot tehnyt hyvin? Sä oot ottanut sun voiman takas mahtavasti. Miekkojen S väärinpäin, tää sama teema täällä. Sitten se semmonen ehkä tuhoavat ajatukset tai negatiivisuus tai hyökkäävä tämmönen mielen piina. Niin sä oot niin kun selviytynyt omista ajatuksistani ja voittanut sen tavallaan taistelun sun omassa mielessä. Ja mulla tulee mieleen se itse asiassa lainaus, että jos voitat mielessäsi, voitat todellisuudessasi. Ja tässä on nyt tällainen on tapahtunut sinussa. Mutta ehkä et huomannut. Et huomannut, kuinka voitit omat paholaisesi. Ihan vaan sillä omalla niin kuin tietoisuudellasi ja sillä, mihin sä niin kuin keskityit, kun nämä tuhoavat, kiusaavat, negatiiviset ajatukset sinua ovat täältä harkkineet. Ihan kun sä olisit löytänyt sun taikavoimat, sun manifestointikyvyt. Ja sun hengellisen tietoisuuden voima on tosi niin kuin vaikuttava. Ehkä sitä myöskään et huomaa, kuinka vaikuttava se on. Se sun tietoisuutesi voima. Tätä voi myös ajatella, että sä oot luonut tämmöisen yhteyden korkeampiin voimiin täällä.
Ja se jollain lailla aktivoi sun tämmöistä taikapölyä sinussa, taikavoimiasi, sielusi hengellisiä kykyjä ja lahjoja. Mulla tulee tosta mieleen tommonen harma synkkyys, tämän maailman kollektiiviset varjoenergiat, jotka yrittää pitää tätä Matrixin illuusiota rajoittavaa ja hengellistä voimaa syövää tätä illuusioasetusta tässä. Niin ihan kuin tavallaan mulla tulee mieleen taas sellainen lause, että tämän maailman varjot on niinku laittanut miljardeja siihen, että ne pitää meidät pimennossa. Ja miljardien manipulointi ei tehonnut sinuun. Tämmönen tulee mieleen tuosta. Että sä oot täällä niinku omassa voimassasi tämä ihana keltainen valovoimaisuus täällä. Ja katso kuinka tuolla noi kipinät, noi keltaiset kipinät, ne pikkuhiljaa alkemisoi tätä varjoenergiaa täällä muuttumaan kohti valoisempia värähtelyitä. Viimeinen kysymys oli, että mitä sun kannattaisi jatkaa samalla tavalla tai mitä voit tehdä samaan malliin? Mihin sun oppaat kannustaa sua keskittymään? Kuppien kuningas. Voisi ajatella ehkä tämmöinen rakkauden puolesta taistelu. Kuppien kuningas on hyvin tämmöinen ehdottoman rakkauden, korkeavärähteisen rakkauden symboli. Se on tämmöinen halu huolehtia ja suojella, ymmärtää, auttaa ratkaisemaan ongelmia. Se on hyvin kunnioitusta herättävä ja luotettava. Tämmöinen turvasatama energia. Ja kun saisit täällä tämmöinen rakkauden voiman lähettiläs täällä äitimaassa. Jatka sydämesi valon säteilyä. Äitimaa ja kaikki olennot täällä sitä tarvitsevat. Sinua tarvitaan täällä. Sinun taikavoimaasi ja valovoimaisuuttasi. Sinä autat äitimaata syleilemään muutoksia ja uutta energiaa. Ja muutat sukulinjojesi karmaa täällä. Otetaan vielä loppuun tästä mun jättipakasta sulle viesti. Missä olet onnistunut? Mitä olet tehnyt mainiosti ja hyvin? Olet tehnyt mahtavia energisiä aaltoja täällä äitimaassa. Liikettä rakennetaan. On sinun aikasi saavutukset. Ja kun täällä olisi tämä sinun rakkautesi voima myös, niin kun, mikä tekee näitä aaltoja täällä. Hänen sydämesi kutsun kuunteleminen, sydämestä käsin eläminen. Kun mä katson tätä täältä kameran kautta, mä näen täällä tämmöisen hirviökalan, minkä toi kohtaa. Ja tää on itse asiassa mulle tosi niin kuin henkilökohtainen symboli, koska vuosikaudet, kun mä teen näitä mistä puhuin tästä elementtimeditaatiosta, niin usein mun siellä vesielementissä on tämmönen hirviökala, ja vaikka mä millä tavalla kohtaisin sen, vaikka mä haastaisin sitä, vaikka mä antaisin sen syödä, mutta vaikka mä laulaisin sille affirmaatioita, niin aina se vaan tulee kiusaamaan tää hirviökala. Ja itse asiassa ihan pari päivää sitten, tää on siis jatkunut vuosia. Ja ihan pari päivää sitten mulla tuli tällainen niinku fiilis, kun mä taas näin siellä
pimeässä vedessä, kun meditoin tätä elementtimeditaatiota, niin tän hirviä kala. Ja sitten mulla tuli sellainen, että okei, että mitä jos mä vaan niinku tunnen tätä tunnetta, että mitä tää, kun tää kala nyt tässä tuijottaa mua ja on valmiina syömään mut, niin mikä tää tunne on? Ja siis mä tunsin niin intensiivistä sellaista pelkoa, että niinku tunsin mun hermojärjestelmä aivan niinku paniikissa. Ja mä vaan niinku olin, että okei, että ehkä mulla on tarkoitus vaan niinku tuntea tätä tunnetta nyt tässä. Ja siis saman tien kun mä olin niin ihan kuin se olisi jotenkin helpottanut ja pehmentynyt ja ratkennut se jotenkin se tilanne. Ja mä näin sellaista valoa vaan. Että tämmöistä intensiivistä omien pelkojen kohtaamista täällä. Että sä olet tästä suoriutunut mahtavasti ja mainiosti ja sun henkioppaat haluaa onnitella sua siitä. Joo. Mutta sellaisia viestejä oli täällä sulle tällä kertaa. Toivottavasti resonoi, auttoi, se oli mielenkiintoista. Mä lähetän sulle paljon rakkautta, tsemppiä, valoa, siunauksia, ihmeitä ja kaikkea hyvää sun elämään. Kiitos kun sain tehdä sulle tätä tulkintaa tänään ja kiitos universumi, äitimaa ja kaikki taivaalliset valanauttajat näistä viesteistä. Kiitos, kiitos, kiitos ja moi! Hei te kaikki ihanat, ketkä valitsitte tämän enkelikristalliselestiitin. Katsotaan mitä kortit täällä sanoo meille siitä, että missä sä oot onnistunut hienosti. Mistä sun henkioppaat haluaa sua onnitella. Näiden orakkelikorttien jälkeen mulla on tossa 3 kysymystä tarotkorteille, että mistä sua halutaan onnitella. Sitten 2, että mistä sä oot suoriutunut hienosti ja mahtavasti, etkä välttämättä huomannut. Ja 3, että mitä sun kannattaisi jatkaa samaa mallia. Mutta aloitellaan täältä näistä orakkelikorteista, mitä mä nostin tänne pöydälle. Ja täällä on kaksoisliekki, Omega, Kentauri. Täällä on numero 12, tai aikalisä tai tauko. Täällä on numero 44, säteile valoasi. Ja sitten täällä on numero 8, kolmas silmä, pineaali, perspektiivi. Sitten täällä on virtahepo, stimulointi, tavoitteiden toteutus ja syntyminen tai esiin tuleminen. Ja merihevonen, rauhallisuus, tyyneys ja isyys. Täällä nyt jonkunlaisessa keskiössä teemana näyttäisi olevan tämä kaksoisliekki-energiaa täällä. Tämmöisiä suhteita, jotka peilaa sulle sun omaa sisintä. Kaksoisliekki-energia, tämmönen sieluyhteyssuhde tai suhde, joka valmistelee sua sieluyhteyteen. Koska Omega saa mut ajattelee, se on niinku lopullisuus, päätökset. Lopullisuus, loppu ja päätökset tai suuret johtopäätökset. Sitten taas kentaurienergia. Mulla tulee mieleen jousimies, mikä on hyvin optimistista ja tämmöiseen niin kuin vapauteen pyrkivää ja seikkailuhalusta ja tämmöistä elinvoimasta. Mulla niin kuin tulee mieleen, että jonkunlainen tosi niin kuin intensiivinen suhde on mahdollisesti niin kuin aikalisällä tai tauolla tai ehkä joillekin teistä niin kuin päättynyt. Ja tää voi olla sinun kaksoisliekkisi tai henkilö, joka valmistelee sinua kaksoisliekkiin, rakkauteen, tämmöiseen niin kuin hyvin korkeavärähteiseen sieluyhteys aitoon, ehdottomaan rakkauteen valmisteleva suhde, mistä nyt jotkut ehkä teistä toipuu niin kuin jonkunlaisen suhteen päättymisestä. Tai sitten jos olet suhteessa, niin tämä voi olla tämmöinen niin kuin vinkki tai kutsu niin kuin ottaa vähän omaa aikaa ja etäisyyttä, että asiat jotenkin helpottuisi tai
selkeytyisi tai rauhoittuisi. Mutta ihan kun sulle haluttaisiin tällä ota aikalisäkortilla sanoa, että sä oot tehnyt tosi kovasti töitä ja jotakin on nyt tullut päätökseen ja on sun aika niin kuin toipua ja palautua ja ladata sun akkuja. Nämä numero 8 täällä saa mut ajattelemaan voimakortin energiaa ja semmoista niin kuin kaikista tämmöisten niin kuin alkukantaisimpien tunnereaktioiden kesyttämistä itsessä ja tämmöisten niin kuin intensiivisten epävarmuuksien käsittelyä, itsensä hallitsemista, tahdonvoimaa, itsekuria. Että sua halutaan niin kuin onnitella siitä, miten sä olet ottanut voimasi takaisin ja säteilet valoasi. Ihan kun sun tämmönen ymmärrys, intuitio, viisautesi, sä säteilisit niin kuin viisautesi ja intuitiosi ja tietoisuutesi kautta tämmöistä valoa maailmaan ympärillesi ja koskettaisit tällä valolla kaikkia, jotka sun energian kohtaa. Ja tätä voi ajatella myös niin, että ne intuitiiviset viestit, mitä sä oot saanut, että sä oot niin kuin kuunnellut niitä ja sua halutaan niin kuin onnitella tästä. Että hieno suoritus. Myös toi salmiakkikuvio tuolla sydämessä symboloi mulle tämmöistä suojelua ja 4 eri elementtiä ja auraa. Että mulla tulisi mieleen, että sä oot niinku tehnyt kovasti tämmöistä energistä työtä myös ja ottanut asiaksesi olla sun oman sydämesi suojelija täällä. Ja musta nämä maskuliiniset eläinteemat täällä vahvistaa jotenkin tätä ja myös toi niinku, toi olisi hallitsijattaren numero ja ota aika lisää, että sun femiininen puolisuus se tarvii tämmöistä niinku, palautumista. Et jotenkin tämmönen hyvin maskuliininen energia täällä. Olet ottanut niin kuin oman energiaasi ja elämäsi vähän niin kuin hallintaan. Ja ottanut asiaksesi olla oman sydämesi suojelija. Ja kun sulla olisi tosi vahva niin kuin aura, mikä vaikuttaa tosi paljon muihin ihmisiin. Tämmönen niin kuin hyvin eteenpäin puskeva voima tai tollainen. Mulla tulee mieleen, että sä tuut tällä sun energialla tilaan. Ja muut kokee sen vähän niin kuin intimidating, niin kuin jännittävänä tai että se saa heidät vähän varpailleen. Mutta se on niin kuin se, jos se saa heidät tiedostamaan niin kuin semmoisia kehityspisteitä itsessä, triggeripisteitä, ärsytyspisteitä itsessä. Vähän niin kuin tavoitteita, mitä heidän pitäisi ryhtyä toteuttamaan. Et niin kun sä tulet tilaan, niin sua ei voi olla huomaamatta. Ja sitä sun niin kun energistä vaikutusta ei voi olla huomaamatta. Virtahepo on myös tämmönen hyvin reviiritietoinen eläin, niin toi oman tilan ottaminen ja oman sydämen tunteiden suojelu täällä musta myös tulee tossa esiin. Ja merihevonenhan kantaa poikaset ja huolehtii niistä. Niin tässä voi olla jotakin tämmöistä, ehkä jotkut teistä on joutunut tavallaan esimerkkinä kasvattamaan lapsia, ottamaan tämmöisen niin kuin roolin, että sä oot vähän niin kuin äiti- ja isähahmo. Että sä hoidat niin kuin molempia vähän niin kuin tehtävät. Tai jos tää ei resonoi,
niin voisi tulla mieleen, että jonkunlainen tämmöinen suhde, missä sä joudut vähän niin kuin kantaa sitä toista ja huolehtii teistä molemmista, että se toinen vähän niin kuin pakoilee omaa vastuuta ja velvollisuuksia. Voisi myös ajatella, kun virtahepo voi olla aika aggressiivinenkin eläin, kun on ärsytettynä. Ja sitten täällä on tää tyyneys ja rauhallisuus. Ja sitten oli tää voimakortti, että jotenkin se, että miten sä oot hallinnut sun omia tunteita ja käytöstä, niin siitä sua halutaan jotenkin onnitella myös. Ja miten sä oot niinku rauhoittanut sun omaa tunnekehoa. Löytänyt tämmöistä vakautta, tasapainoa, maadottavaa energiaa. Tässä on tämmönen vahva maa ja vesielementti täällä tässä virtahevossa. Otetaan sitten vähän lisää viestiä. Vielä merihevonen on semmonen, että jos vesi on tosi myrskysää ja tyrskysää, niin se etsii jonkun vakaan semmosen esimerkiksi kiven, minkä ympärille se kietoo häntänsä ja sitten se odottaa, että se myrsky vähän niin kuin laantuu ja pysyy niin kuin turvallisesti siinä paikassa, mihin on itsensä sitonut ja myös merivesi silloin kuljettaa kaiken ravinnon merihevosille. Että semmoinen niin kuin itsensä ankkuroiminen ja maadotus ja luottaminen siihen, että universumi tuo sulle sitä, mitä sä tarvitset. Mistä sua halutaan onnitella? Mistä sun henkioppaat haluaa onnitella sinua? Käytetään Starman tarotpakkaa. Mä harvoin käytän tätä, vaikka mä tykkään tästä tosi paljon. Mistä sua halutaan onnitella? Sauvojen 3 puhuis siitä, että me kasvetaan, kehitytään, opitaan uutta, poistutaan meidän mukavuusalueelta kehittääksemme itseämme. Se on semmoista tulevaisuuden suunnittelua, pysähtymistä ja vähän niin kuin semmoista tarkastelua, että mikä sut on tuonut tähän pisteeseen ja mitä sä haluat luoda tulevaisuuteen. Jotenkin mulla tulee, että kun mä katson tuota korttia, niin tosta hahmosta tollainen niin olo, että mä selviydyin, vihdoin mä niin selviydyin tähän pisteeseen ja pääsin tähän pisteeseen. Jotenkin tämmönen pysähtyminen ja tämmönen niinku just kärsivällisyys ja semmonen niinku suunnitelmallisuus tässä. Sua halutaan onnitella siitä, että miten sä olet selviytynyt tähän asti ja myös niinku siitä, että kuinka sä tavallaan viisaasti käytät sun energiaasi ja suunnittelet sitä matkaa sinne tulevaisuuteen omien tavoitteiden toteuttamiseen. Tämä on tämmöistä aurinko-oinas-energiaa, mikä olisi hyvin niin kuin tämmöistä aloitteellista ja niin kuin, liittyy tämmöiset intensiiviset energian purskahdukset. Et tulee just mieleen tämä oman voiman hallinta, oman energian hallinta. Että sus on tämmöistä just intensiivistä voimaa, mutta sä niin kuin hallitset sitä ja niin kuin sun osaat niin kuin käyttää sun tietoisuuden voimaa kanavoidaksesi sitä sun energiaa semmoisella rakentavalla tavalla. Ehkä tää on tämmönen, mitä sä oot niin kuin oppinut ja sua halutaan niin kuin onnitella siitä, miten sä olet tästä selviytynyt omasta energiastasi ja sen niin kuin hallitsemisesta. Otetaan sitten kortti sille, että mistä sä oot suoriutunut mahtavasti ja hienosti, etkä sä välttämättä huomannut. Mitä on jäänyt sinulta huomaamatta omista saavutuksistasi?
Mitä et ehkä ole huomannut? Täällä on kuppien vitonen, mikä voi puhua pettymyksistä, odotuksista, jotka ei täyty. Siitä, että sä jäät ulkopuolelle. Tunnet olos vähän yksinäiseksi. Joudut ehkä niin sanotusti kerjäämään huomiota tai painit joidenkin raskaiden tuntemuksien kanssa. Häpeä, katumus, syyllisyys. Kun tää on väärinpäin. Niin tulee mieleen, että sä oot niin kuin päässyt yli tällaisten vaikeiden tunteiden. Mulla tuli itse asiassa tosta virtahevosestakin mieleen, että jotenkin ja tosta merihevosesta, koska hevonen, vaunukortti, eteenpäin pyrkivä voima. Ja sitten tässä myös virtahevat pystyy sukeltamaan. Ne pystyy pidättämään hengitystä 25 minuuttia. Jotenkin tämmönen omien vaikeiden tunteiden ylipääseminen. Semmoinen, että sun emotionaalista vahvuutta on koeteltu ja sä oot niin kuin selviytynyt siitä mahtavasti ja hienosti, etkä välttämättä huomannut kuinka hienosti selviydyt tosi vaikeista, raskaista tunteista. Ihan kuin sussa olisi ollut joku osa tuolla on tommonen käsi, mikä tuolta ihan kuin se pyytäisi apua. Mulla tulee mieleen semmoinen meemi, missä semmoinen hahmo on hukkumassa ja sen käsi on siellä niin kuin veden pinnan yläpuolella, että hei, auttakaa, apua. Ja sitten universumi tulee ja läppäsee sitä kättä, että hei, hyvin tehty työ. Ja sitten se vajoaa se käsi sinne alle, veden pinnan alle. Että tulee niinku mieleen, että vaikka me koetaan täällä tosi vaikeita, raskaita, intensiivisiä tunteita täällä äitimaan pelissä, niin meidän sielu halusi kokea niitä. Siellä taivaissa ei tunneta niitä raskaita, vaikeita tunteita siellä korkeammissa ulottuvuuksissa. Ja että se on niinku tämmöinen rikkaus ja lahja, mikä laajentaa ja kasvattaa ja kehittää meidän sielun energiaa. Joskus olen mun ystävien kanssa puhunut siitä, että kun on tosi vaikeita tämmöisiä tunteita, mitä käsittelee itsessä, niin että vähän niin kuin ottaa niihin tilaa sillä tavalla, että ajattelee, että se on vaan tunne. Että ihan samalla lailla kuin ilo on tunne, toki sitä on mukavampi tuntea kuin surua, mutta vähän niin kuin semmoinen korkeampi perspektiivi just siihen, semmoinen hengellisempi perspektiivi, että ne on vaan tunteita ja ne on ohi meneviä yleensä. Ne tunteet ja ikuisesti muuttuvia. Ja täällä voi olla tämä jonkunlainen intiimi suhde täällä, mikä on triggeröinyt näitä tosi raskaita, vaikeita tunteita esiin sinussa. Mutta nämä vaikeat tunteet on auttanut sua puskemaan sun omien tämmöisten vähän niin kuin rajojen ylitse. Kehittänyt sua monella eri elämän osa-alueella. Että nämä vaikeat, raskaat tunteet, mistä sä oot selviytynyt hienosti, niin on tavallaan tämmönen stepping stone towards your destiny, niin kuin tämmönen pongahduslauta kohti, mikä auttaa sua pääsemään lähemmäksi sun kohtaloasi täällä. Tätä voisi myös ajatella, että ehkä sä et ole huomannut jostakin suhteesta, miten raskaasti se suhun vaikuttaa ja siksi sua kannustetaan ottamaan jotenkin tämmöistä omaa tilaa. Mitä sua kannustetaan jatkamaan samaan malliin? Mitä sua kannustetaan tekemään samalla tavalla kuin mitä olet tehnyt tähän asti? Kuppien nelonen. Väärinpäin. Otetaan tuohon vielä toinen. Kuppien nelonen väärinpäin voi puhua just siitä
että ottaa vastuun niistä omista tunteista, koska se on oikeinpäin vähän semmoinen tyytymättömyys, tylsyys, tyhjyys, vetäytyminen, itsesääli, tunteiden tukahdutus. Niin sitten taas oikeinpäin se olisi semmoinen omista tunteista vastuun ottaminen ja kiitollisuus ja keskittyminen siihen, mikä toimii ja mikä on hyvää. Mistä on tyytyväinen. Se on vielä syventävä. Mitä sua kannustetaan jatkamaan samaan malliin? Sauvojen 7 väärinpäin. Tää jotenkin tämmöisten omien suojamuurien purkamista. Mutta sitten taas toisaalta, kun täällä oli tää oman energian suojelu, sydämen suojelu. Mun tulee jotenkin mieleen, kun katsoo näitä, että ihan kun sä kävisit täällä, kun sä käsittelet sun vaikeita tämmöisiä tunteita, raskaita tunteita täällä, tämmöistä synkkyyttä, on tuommoinen ankeuttaja-hahmo. Omien niinku tämmöisten varjojen käsittelyä myös, tää on rapu ja kuu-energia. Kuu olisi just varjotyöskentelyä ja sitä semmoista sisäistä maailmaa ja intuitiota. Ja rapu olisi just sitä, että tunteet voi käydä vähän ylikierroksilla. Se on hyvin tämmönen herkkä ja emotionaalisesti viisas merkki. Ihan kuin se sillä, että sä vähän niinku kohtaat itsessäsi tämmöisiä tosi vaikeita asioita ja tunteita ja ajatuksia, niin ihan kuin sä sillä energisillä tasoilla kävisit täällä tämmöistä valon ja pimeyden niin kuin sotaa. Kun sä lähettäisit täältä tämmöisiä valon säteitä ympärilläsi synkkyyksiin ja pimeyksiin, varjoihin. Et jos niinku ehkä mulla voisi tulla mieleen, että on niin täällä vaikeita tavallaan asioita joutunut läpikäymään elämässä, että on vähän niinku kyseenalaista, että niinku, miksi mun pitää kärsiä näin kovasti. Ja sit sulle halutaan niinku sanoa, että se sun kärsimys on niinku, auttaa tätä planeettaa, että sä tuot tänne valoa sillä sun oman kärsimyksesi läpikäyminen tuo valoa aktiivisesti tänne planeettaan. Tämmönen vähän niin kuin valotyöntekijän joku kannustusviesti tässä. Valon soturin kannustusviesti täältä kurkkiin mun silmään alieni. Tämmöinen tähti siemen ja tullut tuomaan tämmöistä korkeavärähteistä viisauttasi ja korkeavärähteisen tietoisuutesi energia-aaltoja tälle planeetalle. Ja itse asiassa sopii täällä energisiä aaltoja, otin just käteen tämän pakan, niin sopii tuohon, mitä juuri sanoin. Se oli edellisellä pakalla tossa myös. Se on ykköstulkinnassa. Otetaan tähän loppuun vielä sun henkioppaalta viesti sulle. Mitä sulle haluttais vielä sanoa? Tällainen Rebecca Campbellin jättipakka. Mä tykkään tästä. Vesikoodeja. Sulla oli toi kuppeen 4 ja kuppeen 5, mikä olisi myös sitä vesienergiaa. Muinainen viisaus, älykkyys on sisimmässäsi. Tenkö, että sulla on tommosia puhdistavia, lohduttavia, parantavia koodeja sinussa.
parannuskoodeja. Otetaan vielä, mä en ottanut edelliselle tulkinnalle näitä valonpitelijöiden kortteja, mutta teille mun tekee mieli ottaa vielä yksi viesti tähän loppuun. Mitä sulle haluttais vielä sanoa? Lordi Kaneessa. Mikä olisi hindulaisuuden esteiden tieltä raivaamisen, onnekkuuden, suojeluksen Jumalahahmo? Esteet raivataan tieltäsi, loputon yltäkylläisyys, hengellinen tuki ja yhteydet kohoavat. Semmoisia viestejä oli täällä sulle tällä kertaa. Toivon, että resonoi, auttoi, oli mielenkiintoista. Kiitos, kun sain tehdä sulle tätä tulkintaa tänään. Kiitos universumi, äitimaa ja kaikki taivaalliset valonauttajat näistä viesteistä. Kiitos, kiitos, kiitos ja moi! Hei te kaikki ihanat, ketkä valitsitte tämän ihanan obsidiaanin. Yksi mun lempparikivistä. Sanotaan olevan mestarikivi ja auttaa varjotyöskentelyssä. Mistä sua halutaan onnitella? Mitä sun henkioppaat haluaa sanoa sulle siitä, että mistä sä oot suoriutunut mahtavasti? Mulla on tossa noin orokkelikortit, käydään nää ensin läpi. Sitten on 3 kysymystä tarotkorteille, että mistä sua halutaan onnitella. Sitten 2, että jotakin mitä sä et ole huomannut, mistä sä suoriuduit mahtavasti. Ja 3 on, että mitä sun kannattaisi jatkaa samaa mallia. Katsotaan, mitä sulla on täällä. Numero 8, valkoinen pyhän vesiputouksen Pegasus. Sitten sulla on täällä numero 10, opiskele tapoja. Sulla on 47, läpiastuminen. 34, elämän energia. Sulla on täällä lohi. Uudet ideat, ennustaminen. Ja viisaus on Sakasiti. Ja sitten täällä on kohtalon pyörä ja mehiläinen, onnekkuus, elämän syklit ja suuret karmalliset tapahtumat. No ja ensimmäisenä mulla tulee mieleen, kun täällä on tää vesiputous, että hän näyttää vähän ryytyneeltä täällä. Vesihän symboloi meidän tunteita ja luovuutta ja tämmöistä femiinistä, pehmeää, lohduttavaa, parantavaa energiaa meissä. Niin kun täällä olisi vähän, olet joutunut ottamaan jonkunlaista osumaa. Tämmöinen hirveän niinku raskaus ja vaikeus, mistä olet selviytynyt. Tulee niinku mieleen tämmönen, että kuinka ne lohet menee vaikka vastavirtaan päin. Pomppivat, että tämmönen niinku sitkeys ja sinnykkyys, mistä sua halutaan onnitella. Sä oot tiedostat täällä jonkunlaisia tapoja, mitkä on sulle tosi niinku ryydyttäviä ja vie sun elinvoimaa. Täällä on tämmönen vähän oravan pyörä energia, kohtalon pyörä, karmalliset kaavat. Kaavan toistaminen. Ja sitten täällä taas on tätä uusia ideoita, läpiastumista ja voimien palautumista. Et mulla voisi tulla mieleen, että sua halutaan onnitella siitä, millä tavalla sä oot niin kun selviytynyt ensinnäkin sun tämmöisestä karmallisesta vähän niin kuin höykytyksestä täällä, mikä on ehkä ollut emotionaalisesti hyvin ryydyttävää, mikä on saanut sut ehkä tiedostamaan sun omia tämmöisiä tapoja
tunnereaktioita, käytösmalleja, ajatusmalleja. Ja ehkä sä täällä aktiivisesti teet tämmöistä energistä vähän niin kuin työtä näiden, muuttaaksesi näitä tapojasi, näitä karmallisia tavallaan kaavoja, joiden höykytyksessä olet ollut täällä. Mehiläisestä mulla tulee mieleen tämmönen yhteisö, tuo sun rooli yhteisössä. Voi olla tämmönen, mulla ehkä voisi tulla mieleen tämmönen, koska lohi on vaelluskala, mikä ei pysy siellä kotona. Että voisi tulla jonkunlaiset tämmöiset niin kuin reissut, matkustus mieleen tästä myös. Lohi kuitenkin palaa joka 5-7 vuosi kutemaan synnyin vesiin. Että semmonen niin kuin suhde omiin juuriin. Mutta ehkä just niin kuin sua haluat, jos ajatellaan tätä onnistumisviestiä, niin kuin, että missä sä olet hienosti niin kuin onnistunut, niin ehkä rikkomaan jotakin tämmöisiä yhteisöllisiä kaavoja. Tämmöisiä vähän niin kuin vanhoja tapoja, millä on toistettu, mitä on toistettu pitkään, niin ehkä sä oot tämmönen jotenkin kaavojen rikkoja täällä vähän. Että sua ei pelota astua kohti uusia kokemuksia. Delfiinit saa mut aina ajattelemaan parhaita ystäviä ja semmoista niin kuin henkilöitä, joiden kanssa meillä on vähän niin kuin semmoinen sama energian värähtely. Lauletaan samaa laulua, tai samaa sieluperhettä. Niin ehkä täällä halutaan tuoda sun tämmöistä voimakasta vaikutusta sun ystäviin jotenkin, että sä autat ehkä heitä läpi pääsemään jostakin asioista. Että sua halutaan niin kuin kiittää siitä myös täällä. Ja ehkä sä saat myös, niin kuin, että ehkä tää ei liity vain sinun itseesi tämä tapojen opiskelu, vaan sä saat ehkä muut tiedostamaan heidän tämmöisiä haitallisia tapoja. Koska tää puhtaus, tää valkoinen väri täällä saa mut ajattelemaan tämmöistä, että sus on tämmöistä alkulähteen vähän niin kuin puhdasta, korkeavärähteistä, hengellisesti hyvin aktivoivaa energiaa. Otetaan täältä vähän lisää viestejä. Missä olet onnistunut hyvin? Mistä sua halutaan onnitella? Ylipapitar ja kuppien 4. On kyllä tosi paljon ollut tätä samaa tavallaan. Että meidän kaikki henkioppot onnittelee meitä siitä, miten me ollaan selviydytty meidän tunteista. Koska kuppien 4 on tää tämmönen vähän niin kuin raskaiden, vaikeiden tunteiden käsittelyä. Se voi olla emotionaalista vetäytymistä, mahdollisuuksien torjumista. Jotenkin ylipapitar saa mut ajattelee intuition kuuntelemista ja omaa tämmöistä hengellistä vähän niin kuin voimaa. Rotta on mulle taas symboli tämmöisestä niin kuin ekosta esimerkiksi. Ja tiikeri on hyvin tämmönen sisäisen viisauden ja myös niin kuin omien tämmöisten, mulla tulee aina tästä Turkista mieleen semmoiset vähän niin kuin arvet, haavat. Se on niinku tämmönen viesti, että sun emotionaalinen tyytymättömyys tai jonkunlainen tämmönen ankeus, tyhjyys, tylsyys vaikuttaa siihen, millä tavalla sä pystyt kuulemaan sun sielusi ääntä. Et jotenkin tässä on tämmönen hyvin voimakas niin kun
emotionaalinen painolasti, mikä vaikuttaa tähän tämmöiseen omaan hengellisyyteen, mikä on vähän tällainen, ei semmoinen viesti, mitä tavallaan voisi odottaa, jos ajatellaan, että sua halutaan onnitella jostakin. Että saisinko mä vielä niinku, mistä sua halutaan niinku onnitella, että ehkä tää nyt oli jonkunlainen tärkeä viesti jollekulle, että sun henkioppaat nyt halusi vaan tuoda tämän viestin esiin tästä mun teemasta huolimatta, ignoraten mun teeman. Tossa näkyy tää sama tää tämmönen emotionaalinen painolasti. Ihan kun sieltä sataista tuommoista alkulähteen hengellistä, puhdistavaa, parantavaa energiaa niin kun siihen myös. Vähän tämmöistä ristiriitasta tämä energia, pimeyksiä ja valoa vähän sekaisin. Saisinko syventävää viesti? Mistä sua halutaan onnitella nyt liittyen näihin tähän emotionaalisen painolastiin? Kuppien 9. Sulle nyt halutaan sanoa, että huolimatta tästä raskaudesta, mitä saatat täällä tuntea, niin sun emotionaaliset toiveet on toteutumassa, että sun sielu täällä tekee töitä kulissien takana, energisissä ulottuvuuksissa, toteuttaaksenne teidän toiveenne. Kuppien 9 on syvä tyytyväisyys ja semmoinen niinku nauttiminen ja onnellisuus. Sellainen energia. Ihan kun sulle jotenkin haluttaisiin sanoa, että tällainen tunne olisi sulle jotenkin mahdollinen tai koska kuppien 4 voi joskus olla sellainen, että me ei niin kuin nähdä jotakin mahdollisuutta tai että meille tarjotaan jotakin, mitä me vähän ignorataan tai ei huomioida. Ja tässä nyt vähän olisi ehkä tällaista vipaa, että me ei huomata jotakin tai että me ei niin kuin kuulla sitä totuutta tai jotakin tämmöistä nyt halutaan tässä tuoda esiin. Tämmöinen niinku tyhjyys ja ahdistus ei voi olla meidän tietoisuudessa samaan aikaan kuin kiitollisuus. Et jos me aletaan laskea meidän niinku asioita, mistä me voidaan olla kiitollisia, esimerkiksi, että mulla on katto mun pään päällä, mulla on ruokaa ja mulla on vettä ja mä oon terve, niin silloin niinku tavallaan ne asiat, mitkä tuo sitä semmoista ankeutta tai pettymyksen tunnetta tai tyhjyyttä, tylsyyttä, niin ne ei voi niinku olla meidän tietoisuudessa ja energiassa vähän niinku samaan aikaan. Et me ei voida olla keskittyneitä samaan aikaan siihen tylsyyteen ja tyhjyyteen ja kiitollisuuteen. Että ehkä tässä on nyt jotakin tämmöistä viestiä, mitä joku tarvitsi. Mistä sä oot onnistunut hienosti? Missä olet onnistunut mahtavasti ja hienosti, mitä et ole ehkä huomannut? Tämä on Pentaakkelien 8, hämähäkki. Symboloi tämmöistä universumin kanssa verkon kutomista yhtä aikaa, tämmöistä yhdessä luomista. Ihan kuin tossakin kudottaisiin energistä verkkoa. Ja sitten kun mä sanoin, että sun sielu täällä kulissien takana kutoo jonkunlaista energistä verkkoa täällä. Tai tekee tämmöistä energistä työtä siellä kulissien takana, niin tässä olisi vähän tämmöistä samaa energiaa. Että sä et ole ehkä huomannut sitä tai täysin tiedostanut sitä, millä tavalla sun sielu toimii sun eduksesi tai sun parhaaksesi. Pentaakkelien 8 on energia, että sä oot tehnyt mahtavaa, tunnollista niin kun, työtä ja keskittynyt yksityiskohtiin. Semmoinen niin kun
työnteon kokeminen merkittävänä ja tärkeänä. Kun se on väärinpäin, niin ehkä tässä on niinku tämmöinen viesti, että se työ, mitä sä oot tehnyt, on todella, todella merkittävää, mutta ehkä sä et itse osaa tavallaan arvostaa itseäsi tai kiittää itseäsi siitä. Ja että sä et ehkä tavallaan näe niitä kaikkia energisiä verkkoja, mitä sä oot täällä tehnyt tällä sun työlläsi. Ja tulee mieleen just kuinka hämähäkki tavallaan se kutoo sen verkkonsa ja sitten se vaan odottelee, että siihen ruoka tarrautuu siihen kiinni ja se voi mennä syömään sen. Niin tässä on jotakin tämmöistä, että se mitä sä just tavallaan toivot saavasi kiinni, saalistavasi, ne tavoitteet, unelmat, mitä sulla on, ne toiveet, mitä sulla on, niin pelkästään se jo tavallaan riittää melkein, että mitä sä oot tehnyt. Että ne tulee ne sun toiveet tavallaan tarrautumaan tähän sun energiseen verkkoon, mitä sä oot kutonut. Mutta tää oli tosissaan vähän väärinpäin, että ehkä täällä on tavallaan jotakin lankoja vielä kudottamana tähän verkkoon. Että se voi olla tavallaan valmis ja nämä kaikki sinun toiveesi voivat siihen tarrautua. Mitä sua kannustetaan jatkamaan samaan malliin, tekemään samalla tavalla? Erakko. Sulle ei nyt nämä viestit ei meinaa uskoa näitä mun otsikoita tai näitä mun kysymyksiä, koska tääkin puhuisi niinku siitä, että se on vähän tällainen vetäytymisen energia oikeinpäin, mutta kun se on väärinpäin, niin mulla tulee viesti mieleen, että sua kannustetaan tulee ulos sun luolasta. Et sen sijaan, että sua kannustettaisiin jatkamaan tätä, että sä pysyt siellä omassa kolossasi, niin sua kannustetaan tulemaan sieltä ulos ja ehkä sosiaalisoitumaan tai hakeutumaan ystävien seuraan, läheisten seuraan. Otetaan vielä vähän syventävää viestiä. Mitä sua kannustetaan jatkamaan samaan malliin? Pentakelien 5 väärinpäin. Okei. Eli kun jotkut sun toimet täällä niin kun, se miten sä vetäydyt tai et tartu joihinkin mahdollisuuksiin, niin se niin kun tuo tällaista puutteen tuntua, tuo vaikeuksia ja haasteita elämään. Ja sulle haluttaisiin jotenkin sanoa, että jos sä tulet ulos täältä luolastasi, tulet vähän enemmän esiin, oot ehkä aktiivisempi sun sosiaalisessa ympäristössä, niin se tuo sulle ihan uudella tavalla mahdollisuuksia ja vähän niin kuin muuttaa tämmöistä puutteen energiaa kohti sitä yltäkylläisyyden energiaa. Että sun oma tämmönen jonkunlainen vetäytyminen vaikeuttaa sun elämistä. Tämmönen viesti on tässä nyt sinulle. Mikä nyt eroaa kyllä siitä, mitä mä vähän niin kuin ajattelin tämän viestin teemaksi, mutta ehkä teidän oli nyt tarkoitus tämmöinen viesti kuulla. Otetaan täältä sitten sulle mun jättipakasta vielä henkioppaalta sulle viestejä. Mitä sulle haluttaisiin sanoa?
Suolaisten vesien äiti, intohimo, villi rakkaus, avaa sydämesi ja päästä rakkaus sisään. Kun me katsotaan tätä korttia, täältä etenkin täältä kauempaa, kun mä katson täältä kameran takaa tätä. Musta tää näyttää ihan paholaiselta toi otus tossa ton naishahmon ympärillä. Että täällä voi olla jotain aktiivisesti tämmöisiä vähän kiusantekijöitä sun energiassa, jotka vähän niinku puskee sua vetäytymään sinne kuoreesi tai jotenkin olet tarttumatta mahdollisuuksiin tai jotenkin vähän niinku stimuloi tämmöistä epämotivoivaa energiaa sinussa. Suolaisten vesien äiti. Tulee mieleen niinku joskus meistä vahvimmatkin on pesty kyyneleillä. Kaija K:n biisi. Suolaiset vedet saa mut ajattelee kyyneliä ja tää vesiputous myös saa mut ajattelee tosi niinku vaikeita tunteita, niinku, jotka aiheuttaa ihan niinku kehossakin tämmöisiä purkautumisreaktioita, esimerkiksi itkemistä. Että ihan kun sä tarvisit vähän tämmöistä äidin rakkausenergiaa. Tämmöistä niin kuin ehdottoman rakkauden energiaa, hyväksyvää, armollista, lohduttavaa energiaa. Turvapaikka. Sitä, että sä löydät oman sisäisen turvapaikkasi. Tuntisit olosi turvalliseksi omassa energiassasi, omassa kehossasi. Mitä tämä kortti sanoikaan? Harmonia, tasapaino, ilo ja tyytyväisyys. Ihan kun tää oli väärinpäin. Ihan kun täällä tää varjo blokkaisi tommosta ihanaa tommosta toisista ulottuvuuksista tulevaa valoa. Jotkut täällä häiriötekijät kiusaa sinua ja blokkaa sun tämmöistä yhteyttä sun sisäiseen neuvonantajaan. Haluan ottaa sulle vielä. Otetaan itse asiassa tostakin. Otetaan sulle tämmönen valkoisen valon viesti, kun sulla oli toi valkoinen valo tuolla. Niin tästä pakasta. Mitä sulle halutaan sanoa? Korkeampia perspektiivejä. Garuda Subarna. Itse asiassa tää Garuda on tämmönen suuri hengellinen lintuolento. Ootas. Mystinen lintujen kuningas Garuda. Hengellisissä perinteissä idässä. Mä usein mun matkoille kutsun Garudaa suojelemaan mua mun matkalla. Tämä kortti on suojeluksen talismaani, jumalainen suojelus, sielusi viisas tragedia. Sinulla on viisaus ja voima, mitä tarvitset päästäksesi ylös negatiivisuudesta. Ei välttelyn avulla, vaan viisauden ja selkeyden kautta.
Tämä orakkelikortti ohjaa sinua luottamaan vaistoihisi ja olemaan rehellinen sydämellesi. Älä luovuta, sanoo täällä enkeli pakan pohjalta kortti. Tuntuu merkittävältä. Ja sitten otetaan sulle vielä tästä valonpitelijöiden pakasta kortti, viesti. Mitä sun henkioppaat haluaisi vielä sanoa sulle? Totuuden ääni. Pysy vahvana ja keskity tarkoitukseesi. Älä pelkää puhua totuuttasi. Sydämen herääminen pakan pohjalla. Herää hyväksyntään ja jumalaiseen rakkauteen. Anna ja vastaanota tasapainoisesti. Ja sitten mun lempijumalatar Kalimaa. Pelkojen kohtaaminen. Suuret hengelliset muutokset ovat avautumassa elämässäsi. Tämä on mahdollisuutesi liitää korkealla. Ekon tuhoaja Jumalatar. Ehkä voisit hyötyä tämmöisestä obsidiaanin voimasta. Kuullaksesi sitä sisäistä neuvonantajaasi selkeämmin. Semmosia viestejä oli täällä sulle tällä kertaa. Toivon, että auttoi sua. Oli mielenkiintoista. Resonoi. Lähetän sulle tosi paljon rakkautta, tsemppiä, valoa, siunauksia, ihmeitä, kaikkea hyvää sun elämään. Kiitos universumi, äiti maa ja kaikki taivaalliset valonauttajat näistä viesteistä. Kiitos ja moi.